Moi! Me Mediamilla kehitetään, suunnitellaan ja ylläpidetään pilviratkaisuja ja tuotetaan asiakkaille parasta asiakastukea. Aivan kuten kilpaurheilussakin, pärjätäksemme huipulla tarvitsemme nopeutta, kestävyyttä ja tarkkuutta. Työssämme palkitsevinta on nähdä onnistumisia yhdessä asiakkaittemme kanssa ja toteuttaa mielenkiintoisia ratkaisuja uusilla teknologioilla. Etsimme nyt IT-alan moniottelijaa toteuttamaan ja kehittämään tulevaisuuden pilviratkaisuja. Olisiko tämä sinun paikkasi? Tartu haasteeseen. Mediam on suomalainen konesali ja pilvipalveluihin erikoistunut yritys, joka toteuttaa pilvipalveluita yksityisiin pilviin, julkisiin pilviin ja moniympäristöpilviin. Tuotamme suomalaisia konesali- ja pilvipalveluita pääkaupunkiseudulla sijaitsevista konesaleistamme, jotka mahdollistavat palveluiden kotimaisuuden ja korkean tietoturvan. Tarjoamme asiakkaillemme kokonaisratkaisuja, joihin sisältyy suunnittelu, toteutus ja jatkuva ylläpito.